MC Reachin studiossa on, mä en tiedä oikein, miten TV:stä tuttu se mutta on, olet, mutta tuota niin, Ylen toimittaja ja ehkä Ylen uutisia lukeneet, olet saattanut nähdä Washingtonin kirjeenvaihtajana. Sä oot nyt palannut Suomeen, en mä tiedä. Viime kesänä, joo. Viime kesänä, ja tota, Mäkeläisen Mikaan siis tuota, niin ensimmäisen kerran törmäsin kirjassa, jota MC Reachin pöydässä on jo Hiltusen Elina päässyt pikkusen repostelemaan, eli kirja, joka on Talentumin julkaisema Ideasta innovaatioksi, luovuus hyötykäyttöön, ja kirjoittajat on Jim Solatie ja Mäkeläisen Mika. Jos me aloitetaan tästä kirjasta ja sitten tavallaan tämmöinen niin kuin lupaus on jo, että me puhutaan vähän ensi syksynä ilmestyvästä uudestakin kirjasta, mutta tota, mikä sut tämän kirjan niin kuin kansien väliin kynämieheksi toi? No, mä oon tämän Jimin kanssa pitkään tehnyt yhteistyötä näiden heikkojen signaalien tiimoilta, ja tota, Jim sitten houkutteli tämän kirjan tekoa, ja mä ihan mielelläni lähdin, koska monet näistä ideoista on sellaisia, että ne rantautuu ensin tuonne Yhdysvaltoihin ja sitten ehkä jollakin viiveellä toteutuu tai ei sitten näy Suomessa, mutta että siellä oli tavallaan mielenkiintoista niin kuin näitä bongailla. Ja joo, ja sä olit silloin vielä Jenkeissä, kun silloin tätä mä olin kirjeenvaihtajana vielä siellä. Joo. Ja tota, niin, miten Ylen kirjeenvaihtajan arkeen niin kuin maailmalla ja Suomessakin niin kuuluu, onko siinä aikaa niin kuin kuunnella ja nähdä uusia mielenkiintoisia trendejä? No, mä sanoisin, että tämä niin kuin tämmöisten heikkojen signaalien bongailu, niin se, sen tavallaan kun ottaa niin kuin pääkopassaan asenteeksi, niin tota, se menee niin kuin OTO sitten oikeastaan missä hommassa vaan. Että, ja kuitenkin journalismi se oikeastaan mun mielestä sopii sillä tavalla aika hyvin, että kuitenkin toimittamisessa me on myös niin kuin ideana yrittää löytää tämmöisiä uusia ilmiöitä, jotka nyt varmaan on kyllä vähän pidemmälle edenneet sit siinä vaiheessa, kun me niistä juttuja tehdään, mutta kuitenkin, että pitää olla sillä lailla hoksuttimet. No nyt jos tämän haastattelun tiimoilta ihmiset rupeaa seuraamaan, että mitä se Mika Mäkeläinen siellä Ylessä nyt sitten toimittaa, niin löytyykö tavallaan niistä asioista, joita sä nyt niin kuin Ylen työnä teet, niin löytyykö sieltä niin kuin sun nimikirjaimet vai tuleeko se siinä niin kuin virrassa? No tota, tuolla täällä Pasilan päässä tämä ulkomaan toimittajan työ on vähän semmoista näkymättömämpää, no, että tietysti jonkun verran käydään sitten eri puolilla maailmaa semmoisissa paikoissa, missä meillä ei ole kirjeenvaihtajia, mutta niin muuten tehdään ulkomaan juttuja Pasilasta, ja sitten on paljon semmoista työtä, missä ei tavallaan niin kuin se nimi näy, niin, ja se niin. Omapanos ei välttämättä katsojalle asti näy. Joo. No, nyt paljastetaan se, että tota, et se ihan niin kuin tuota, niin kuin kirjan maailman näkökulmastakaan turhaan muutamaa vuotta Washingtonissa viettänyt, eli se uusi kirja on nimeltään Villi Länsi. Näin on, joo. Alaotsikko on vielä vähän hieronnassa. ja tota, aikataulutus on, että syksyillä löytyy kirjapajan julkaisemana tota niin, kauppojen hyllyltä, eikö niin? Kyllä, joo. Ja mä oon päässyt pikkusen maistelemaan sitä, lähetit mulle kopion, joka tuota, niin käsittelee, ei välttämättä enää mitään heikkoa signaalia, mutta tuota, niin asuntokuplaa, ja tuota, mun mielestä se oli aika mainio, niin kerro vähän nyt ihan niin kuin, että miten sä sen asuntokuplan niin kuin näit siellä, kun sä siellä tuota, niin olit? No tota, tähän tietysti menisi tunti aikaa, mutta sanotaan lyhyesti niin, että se oikeastaan kun mä 2006 syksyllä menin sinne, niin se oli se markkinoiden huippuhetki, ja siitä lähdettiin sitä alaspäin. Että kyllä ne ensimmäiset merkit siitä näkyy jo saman tien, että tietysti tilastoissa, hintatilastoissa, että pienellä viiveellä. Ja nyt taas sitä lasku on oikeastaan sitten 3 vuotta jatkunut, ja tota, tällä hetkellä näyttää sille, että ne hinnat vähän tasaantuu, mutta että siellä on kuitenkin niin iso ongelma näiden tota, jatkuvien pakkolunastusten kanssa, ja sen kanssa, että ihmisillä on velkaa enemmän kuin mitä asunnon arvo on. Että myyntipaineet on niin kuin aika kovat vielä pitkälle tulevaisuuteen. Joo, se oli hauska siinä sun tekstissä, niin tuli erinomaisesti ilmi se, että sä tavallaan tulkitsit sen kuplan niin kuin tavallaan kadunmiehen näkökulmasta, etkä niin kuin Wall Streetin näkökulmasta. Että aina aika useinhan me nähdään se tämän subprimeina, joka on sitten niin kuin muka Wall Streetin niin kuin kehittämää. Mutta se on mun mielestä itse asiassa yksi aspekti, mikä ei ehkä täällä Suomessakaan saanut niin paljon huomiota kuin voisi, että kysehän on niin kuin paljon muustakin kuin subprimeista, että on ylipäätään ihmiset on velkaantunut hirveän paljon ja tota, täysin niin kuin varallisuudesta riippumatta niin menettävät asuntojaan pakkokaupassa. Joo, ja tota, niin, joku just kertoo tota, niin, pariskunnasta, jolle ei ollut yhtään tuloja, jotka marssipankkia saa 750 000 dollaria ostaakseen talon, jonka ensimmäiset vuodet
oli vähennys vapaita ja pääomat tietysti kertyi jonnekin ja sehän on osittain niin kuin tälleen vanhana pankkimiehenä, niin se on matematiikkaa, mutta se on matematiikkaa, jota ei varmasti ole hirveästi selitetty eikä ole haluttukaan selittää niin kuin niille asianosaisille. Joo. Ja mikä on tietysti just perustunut siihen, että koska ne bonukset lankee maksettaviksi aika nopeasti, niin se on houkutellut kaikkia osapuolia riskinottoon ja sitten ei ole jääty katsomaan, että kortit on luhistunut. Joo, ja tietysti totuushan on se, että eikä me koskaan sellaista niin kuin, asuntojen arvonnousun boomia nähty, kun silloin 2000-luvun alusta sinne 2005-2006, että silloin kannattikin periaatteessa, että jos uskoit siihen, että näin jatkuu forever, niin mikä siinä? Kannatti, jos osaisi hypätä pois ajoissa. Aivan. Mutta että mielenkiintoista tässä on tietysti se, että nyt Euroopassa kun korot on edelleen aika alhaalla, että mitä me nähdään sitten. No mitäs muuta villilänteen on sitten niin kuin ujutettu kuin asuntokuplaa? No villilänteen on ujutettu kaikkia sellaisia villejä teemoja tuolta USAsta, niin kuin esimerkiksi rajavalvontaa ja siirtolaisuutta, laitonta siirtolaisuutta, huumekauppaa, terrorismin vastaista sotaa, Guantanamoa, tällaisia asioita. Okei. Sä oot myöskin siinä mielessä harvinainen yksi, että sä oot käynyt kaikissa 50 osavaltiossa. Olen käynyt jo, en kaikissa ollenkaan niin kuin työmerkeissä, mutta että aika paljon on matkailu ja oman kiinnostuksen takia seikkailu siellä aikaisemmin, niin sitten yhteensä tuli käytyä. No, että mä uskoisin, että jos tekstin niin kuin kynän terävyys on yhtä loistavaa luokkaa kuin se on siinä asuntokuplasetissä, minkä mä oon nähnyt, niin mä uskoisin, että se kirja kyllä herättää kiinnostusta. Nythän on Suomessakin kirjoitettu äskettäin Kiinasta, uusista miljoonakaupungeista, että siinä mielessä on ihan tervetullutta, että saadaan nyt sitten yksi näkökulma tai niin kuin otoksia siitä, että mitä villilänsi on. Niin. Mut hei, kiitoksia, kun kerkesit piipahtaa täällä. Mä uskon, että työnnäytteenä ideasta innovaatioksi on jo niin loistavaa, että odottelemme villiä länttä ja en mä nyt malta olla sanomatta, että tuskin se nyt sun viimeiseksi kirjaksikaan jää. No ei se ehkä viimeiseksi jää, mutta ei tässä nyt ihan heti ole hinkoa seuraavaa kirjoittaa, että kyllä tässä nyt sen verran tiivisti meni nämä 2 vuotta muuten huomien ohessa kirjojen kanssa, että nyt täytyy välillä tehdä jotain muutakin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.